hien heti. Mä voitin. Mä saanko sen tää 2 pizzaa, saiko sä yhtä pizzaa? Ei, mä kussasin kaikki. Sä en ymmärrä. Se tää joskus kuusasen, mutta en mä noin parasti. Tuu tänne sano. Mä just sanoin. Ei. Omgli. Joo. Se pystyy viikkoa, onko se testannut vaan kerran ja kuin paljon? Kyllä siinä on mahdollisuus. Ja, 天炸了，你们农业下面着。